Moi ja tervetuloa! Tänään me tehdään tämmöstä pizzaa, tämmöisestä sauriosen valmista, eli tämmöisestä valmista pizzapohjista. Eli tähän tulee sipulia ja lihaa, kinkkua, ananasta ja oliko se suolakurkku, joo. Ja meillä on kastikkeena tämmönen audition. Tämmöstä on tämmönen pohjana. Anteeksi, vähän kurkkua. Eli tänään aloittaa ensimmäisenä ruskista lihaa. Eli pannaan öljyä näin. Voisin mä sidoa kameraa vähän läheksi. Noin. Vähän huono valastusta tässä on. Mutta no. Missä avata lihapaketti? Otetaan sillä välillä. Tuo. Otan toisen valon. Saa vähän paremmaksi tätä valaistua. Elikkäs avataan tästä jauhelihaa paketti. Eli tämmöstä S-Marketin tämmöstä jauhelihaa. Eli tää on pelkkää jauhelihaa, ei oo ollenkaan sitä seassa. Noin. Eli se on punaista tällä kertaa. Ja vähän näin tehdään, että se liha, että ei tuu pelkkää könttiä. Mä nyt valon. No niin, nyt päästiin vähän valoa. Sain vähän tänne. Noin, vähän parempi. Vähän räiskii tämä. No. Vähän pienemmällä pannaan levyä. Noin. Eli tää on, pitää olla ruskea. Eli tää on punaista tää liha. Tästä varmaan tulee jotakin klippejä tonne shortsiin. Tai semmosia linkkejä, että voi mennä suoraan tähän videoon. Nyt siinä on semmonen nuoli tai semmonen. Joo. Alkaa olla kohta valmistaa ihan. Tällä välillä voi vaikka tehdä, kun antaa tää lihan kypsyä. Sillä välillä voi vaikka, eli sillä välillä voi vaikka tehdä tämmöstä panna tuonne tomaatti tämmöstä kastiketta tämmöseen tuon väliin, eli voi olla tämä pizzapohja siis vähän on nimet hukassa, sori. Eli tämä voi voidaan vaikka tehdä semmoista, että pannaan sinne
semmoista tätä niinkö pannaan, tämä pannaan tästä niinkö tänne. Eli levitetään tätä tänne pizza päälle. Tomaattikastiketta. Aloitetaan. Sori, että mulla on vähän... Mä en oo koskaan tehnyt pitkää videoa. Se on vähän vaikea. Ollaan ne nimet kanssa. Sori sitä. Tää kamerakin on vähän. Noin. Elikkäs. Aloitetaan. Samalla pitää vähän hämmentää tätä lihaa. Noin. Hämennettiin vähän lihaa. Ja sitten pannaan pellille paperia. Mulla on sitä. Onneksi mulla on nyt yksi on. Mutta pitää löytyä yhtään. Varmaankin. Aloitetaan. Ahas, noin. Näin. Tähän tulee sitten pizzan päälle. Näin. Noin. Ja sitten otetaan tää tomaattipurkki. Nyt tuli mulle pizza tuli tänne seuraavan kannateen. Noin. Noin, ja sitten lihat varmaan alkaa olla kohta. Ne taitaa olla kypsiä. Kyllä ne on nyt kypsiä. Otettiin. Noin. Lihat on nyt nostettu pois, että ne ei pala. Ja sitten tähän tulee. Aletaan levittää tätä tomaattia. Muistakaa mitä pidätte tästä videosta, kun tää on mun ensimmäinen tämmönen pitkä video. Tässä on vähän tomaattipaloja. Tää ei ollut unohtu katsoa, mikä tää on tuolla kaupassa. Näin, ja sitten pitää säästää, että riittää muihin annoksiin. Noin. Tuo varmaan riittää tuohon. Sitten me pannaan siihen semmoista. Odotaan. Noin. Vähän. Näin. Saa jätetä kameraan. Noin. Kinkkua. Ei pitää vähän säännöstellä toi, koska tää on mun ainut pussi. Se varmaan riittäis. Noin. Ja sitten pannaan ananasta. Sekin on nami.
Sori kun kissat vinkkuu. Mä näytän mun kissoja. Tuossa tää on Minni, tämä kissan nimi. Ja tuolla on Iines. Noin. Nyt mä näytin kissat, ketkä äsken auku. Ne luulee tässä, että tässä on ruokaa. Näin, pannaan ananaksia. Noin. Näitä voi olla useampia, koska meillä on niin paljon näitä ananaksia. Aika herkullinen pizza tästä tulee kuitenkin. Mitä pidätte? Kommentoitkaa alas, minkälainen arvostelkaa, minkälainen tämä pizza on. Vaikka kommentissa. Oho, noin. Noin. Eiköhän ei riitä. Kissa. Tykkään mun touhuista. No kisut tykkää. Sitten pannaan suolakurkkua. Tulee sinne päälle semmoiseksi, en tiedä mitä se sitten, kun juusto menee. Tässä mä näytän vaan tää yhden pizzan teon, koska se menisi varmaan tunti, jos mä tekisin niin, että tää pizza, mä tekisin 3 pizzaa. Tässä ei tapahdu oikein muuta semmoista. Näette sitten kun on valmis. Nää kaikki pizzat. Siis tää yksi on niinku mallipizza. Voilà. Koska pizzan teko on, että siinä ei. Sitten pannaan suolaa. Noita sipuleita seuraavaksi. Mä nostan vähän sitä valloa. Noin. Sinne. Tuo oli pilalla. Tältä näkyy, että kaikki. Ei ollut onneksi kaikki pilalla. Nämä on kuitenkin tänään haettu nämä pizzat. Ei pizzat, vaan nämä tarvikkeet. Missä on se rasia? Täällähän se on. Eli mulla on tämmönen rasia, missä voi murskata sipulia. Tai jotakin muita mitä haluaa murskata. Tämmössä ruoka-aineita. Kissat tykkää mun touhuista. Tyyhkäätte niin. Joo. Noin. Sipulia kuoritaan. Noin. Siitä tulee murskaa.
Eiköhän se riitä. Kissa vähän tätä kameraa nyt sääti. Nojas. Noin. Mä tykkään tosi runsaasta sipulista, koska sipuli on hyvää. Noin. Eiköhän se olisi nyt valmis. Miltä näyttää. Sitten vielä pannaan tämmöstä juustoa sinne. Väliin. Mä näytän kun mä laitan uuniin sen. Runsaasti vähän juustoa. Tuo varmaan riittää. Noin. Nyt se on valmis uuniin mentäväksi. Eli käs. Katsotaanpa, miten kauan sen pitää olla uunissa. 8 minuuttia. Joo. Mä panen nyt uuniin nämä pizzat. Saitte nähdä tämän vaan tähän yhden pizzan, kun mä valmistelin. Mutta lopuksi näette kaikki pizzat, mitkä on valmiita. Tuonne. Noin. Elikkäs näin. Ja sitten pannaanpa sen keskitasolle. Eli näin herkullinen. Noin. Kiitos kun katsoitte tämä osa. Tämä jatkuu vielä. Sori kun jauheliha jäi siitä edellisestä pizzasta puuputtumaan. Mutta nyt mä lisään tähän pizzaan sen puuttumaan, jossa se on. Ja tästä eteenpäin. Näin, jauheliha. On vähän isoja paloja, mutta saisiko niitä pienennettyä? Saa. Noin. Noin. Jauhelihapizza. Ootas, noin. Eli tuo on jauhelihapizza nyt. Ja jatketaan sitten, kun on valmiita. No moi. Tässä on nyt tämän pizzat, niin kuin mä lupasin. Eli mä lämmitin ne kaikki pizzat. Tässä on tämmösiä pizzoja. Valmis pizza. Tehty. Puoli itse. Eli pohjaavaa, mikä ei oo niinkö itse tekemään, mutta muutetaan on. Aika hienon näköisiä ne kuitenkin on. Joku voi olla vähän ei ihan niin hyväikäinen. Mä ainakin tykkäisin. Tämä ja tuo on aika semmonen, tuo on vähän semmonen jauhelihan näköinen. Tämä on jauhelihan näköinen vähän. Sitten tämä on aika kiva. Ja tuokin. Se jauheliha tekee tossa vähän tummuutta. Joo. Kiitos kun katsoit tämän videon. Muistakaa tilata kanava. Saa ehdottaa ja muistakaa kommentoida ja tykätä. Joo. Nähdään ensi videon parissa ensi kerralla jotakin muuta. Joo, moi!